Meillä CGI:llä on perinteisesti pitkät asiakassuhteet ja se lähtee ihan siitä, että me tehdään yhdessä asiakkaiden kanssa projekteja ja palveluita. Ja asiakasläheisyys on meidän toiminnan kulmakivi. No meillä on tosi rento ja hyvä työskentelyilmapiiri ja se lähtee ihan siitä, että meillä on kaikki työntekijät niin tässä omistusohjelmassa pääsääntöisesti mukana ja myös asiakkaat on tyytyväisiä ja sitoutuneita CGI:hin ja se myös omalta osaltaan niin nostaa sitä tekemisen tunnelmaa. Meille CGI:lle kannattaa hakea töihin, koska meillä on isona kansainvälisenä yrityksenä niin paljon erilaisia urapolkuja. Meillä on tälläkin hetkellä Dynamics 365 alueella niin projekteja Thaimaasta Tanskaan käynnissä, että mahdollisuuksia on paljon. Me haetaan sekä teknillisiin rooleihin niin tulevaisuuden huippuosaajia ohjelmistokehitykseen että sitten myös hieman kaupallisemmassa roolissa niin konsulttitehtäviin. Meillä CGI:llä uudet työntekijät eivät jää yksin, vaan tulevat osaksi kokenutta, tiivistä asiakastiimiä, jossa on myös muita hetki sitten aloittaneita.